päivä kesäkuuta ja juhannusaatto ja kesäloma reissu alkanut ja tästä suunta kohti Vaasaa. Ja siellä varmaan ollaan yötä ja sitten aamulla lähtee laiva Uumajaan ja siitä sitten jatketaan varmaan Trondheimiin ja siitä sitten kierretään Norjaan. Ja täällähän on kuskikin vaihtunut. Ja ilmahan onko morsia, mutta ei siellä ole 15 astetta. No, ehkä se tuosta vielä paranee lämpötila. No joo, katsotaan sitten seuraavan kerran missä mennään. Kova tuuli täällä Raippaluudessa sillan kupeessa. 13 metriä sekunnissa näytti tuossa toi mittari. Löydettiin kiva puskaparkki ja täällähän on oikein mukavat maisemat ja käveleskellä täällä. Tää on joku venesatama, Raippaluodon satama ja täällä me nyt vähän luontopolkua käytiin katsoa. Tää on tämmönen pikkuinen saari tässä vieressä. Tuollahan se Raippaluodon siltakin on sitten, että vähän kauempana ollaan sieltä. Ihan on idyllinen paikka. Jos jäähän vaikka tähän yöksi. No niin, nyt me herättiin ja lähdettiin sieltä satamasta ja jatketaan tästä toiseen satamaan. Siis Raippaluodon satamasta lähdettiin ja nyt mennään tonne Vaskiluotoon. Laiva oikein odottaa siellä meitä. No niin, me päästiin lähteen matkaan. Me täällä Vaasa jää tuonne taakse ja suuntaamme eteenpäin Uumajaa kohti. Juhannussää ja juhannusreissu. No niin, Uumajaan me ollaan saavuttu ja tässä jatketaan matkaa sitten eteenpäin. Matka meni tosi hyvin, meillä oli hyvä ilma ja aurinko paistoi ja oikein mukava matka. Nyt me jatketaan Sundsvallia kohti luultavasti, mutta ei me ihan Sundsvalliin ehkä mennä. Katsotaanpa sitten. Mielenkiintoinen tämä tienpätkä tässä on. Tää onko Suomen Lappia, on korkeita kohtia ja matalia kohtia. Tiekin menee ylös alas. No niin, Hökakusten. Täällä on silta. No aika pahasti samannäköinen kuin Raippaluodon silta, mutta oiskohan tää vähän isompi kuitenkin. No, me ajetaan yli, niin sittepä näkee.
Välillä oli tuossa vähän pilvistä ja kyllähän tuolla pilviä näkyy, mutta nyt on taas pikkusen kirkkaampi keli. Ja jatketaan tästä vielä eteenpäin. Tämmönen paikka löydettiin täältä Östersundista. Park Fortniteista otettiin ja ihan kiva paikka. Että järvi näkyy tuolla. Siitä ja tässä on tämmönen itsepalveluperiaate, että isäntä tulee keräämään rahat sittenkö sen aika on. Oliko tässä 11 sähköpaikkaa ja 22 paikkaa yhteensä. Kemsan saa tyhjentää tonne mökin taakse tai tämän suihkuvessarakennuksen taakse. Sateista sunnuntai huomenta täältä Ångstasta. Tuosta lähdettiin Ångsta campingista ja eteenpäin. Laitettiin tähän navigaattoriin nyt Trondheim, mutta ajateltiin kyllä pysähtyä kurkkaamassa tuossa Östersundissa hiihtostadionia. Laitoin sen sitten tähän Google Mapsiin, niin kävästään katsomassa minkä näköistä siellä on. Mukava piste talvella seurata hiihtokisoja, kun tietää missä paikoissa ne porukat käy hiihtämässä. Mutta sateesta huolimatta matka jatkuu ja mukavaa on. Piti vielä sanoa tuosta Ångsta campingista, että ihan mukava paikka oli, semmoinen vähän maalaisseutumajoitus tyyppinen. Oikein kiva ja siinä isäntäväki tosiaan kävi perheineen, siis 2 lasta ja äiti ja isä, niin keräämässä rahat sitten illalla. Pankkikortilla pystyi maksamaan ja kuitin sai, että mukava palvelu sinänsä. Helppo, ei tarvitse miettiä minkä maksuparkin laittaa. Siellä jänis loikkii. Tämmönen areena tässä on. Katsotaan telkkarista sitten talvella. Täällä meidän matka jatkuu nyt. Tosiaan toi Oori, kun siinä ohitettiin pöppyröä kelissä, niin täällä näyttää vähän selkeämmältä. Ihan mukava. Norjan raja varmaan lähestyy kohta, kun kerran tuommoisia korkeimpia huippuja näkyy. No niin, tässä on vielä 63 kilometriä noin matkaa jäljellä. Sitä rajalta, Norja ja Ruotsin rajalta, niin sieltä ollaan lasketeltu nyt alaspäin tulemaan tätä huikkeleittu täällä vuonnonvartta pitkin. Ihan on kivat maisemat. Tässä jo
tämmöistä maisemaa. Kohta mennään tunneliin. No niin, me päätettiin sittenkin vähän pistää kroisokseksi ja tultiin tänne leirintäalueelle. Laitettiin leiri pystyyn ja komma frammööli sihahti siinä. Ja me otettiin tämmönen vähän kivemman näköinen paikka. Maisemat tästä on siis tämmöiset. Ei tästä voi valittaa. Kyllä tässä nyt kivasti viettää jonkun aikaa ja otetaan sitten bussi tonne kaupunkiin jossain vaiheessa. Tuossa äsken satoi vähän vettä ja ei lähdetty vielä kaupungille, mutta ruvettiin tässä jotain syömistä laittaa täällä. Näköjään jauhelijapihvit tulee. Joo. Kokki on töissä. Lähdettiin tässä pikkukävelylle täällä. Mikäs tämän paikan nimi oli? En muista. Storsand Gård Camping. On nätti paikka. No tässähän aukeaa Trondheimin vuonna. Tässä on huoltorakennukset, astian tiskaukset ja sieltä löytyy roskikset. Näin kauniiseen aamuun saatiin herätä täällä leirintäalueella. Aallot tässä lyö rantaan, mutta yöllä oli todella rauhallista. Näin me lähdettiin aamusta reissuun päälle matkaan. Katsotaan, nyt käydään tuossa Trondheimissa vähän pyörähtämässä. Kunnon turistien tapaan. Tullaan kattoon tää kirkko. Onhan se komia.
ollaan nyt tosi pitkästi jo ajettu Trondheimista eteenpäin. Trondheim oli todella kiva kaupunki. Tykättiin kyllä ja helppo oli kulkea sillä linja-autolla, kun sen appin latas. Ei mitään ongelmia meillä ollut. Täällä nyt ollaan menty vaikka minkälaisia teitä, isompia ja pienempiä ja tämmöistä puolipilvisessä kelissä. Ja tässä ollaan matkalla tonne kohti Kristiansundia. Kohta pitäisi tulla lautta varmaankin. Katsotaan nyt mihin mennään. Eteenpäin kuitenkin.